Ja vielä vähän lisättävää, että kaveri haluaa vielä, että värjätään kirjaimet, jos perse kestää. Mutta se ei ole tämän illan murhe. Ja jos värjäys tapahtuu, lisätietoja saatte näiltä samoilta sivuilta, minne tämä video päätyy. Ja voin sanoa, että kipeää se tekee. Todennäköisesti en paskalla käy vähän aikaa. Perse hellänä niin sanoin. Rasvaa ja lateksihanskoja käytetty plus neula tollasessa koneessa, mikä löi muutaman 1000 kertaa tuossa session aikana ja kaveri voihki kuin lammas. Onko lisättävä? Ei. Ei ole.